Terve. Moro. Perushuolto. Joo. Mitäs vet sinne mutterin? Ei mene, kun siis käy ite katsomaan. Onko se tasainen? Joo, eikö mene katsomaan? Ei, sä voi mennä katsomaan, kun et sä voi nojottaa. Meikö sä Janne katsomaan? Jos mä tökkään tämän peikin tähän, että katsotaan. No niin, täällä on yöpaistettu taas hommia ja... No joo, kyllä me... Yhteen asti tehtiin. Joo, joo. Meni ihan rupesynteri tosta rikkoon. Niin joo, joo. Sitä korjattiin ja vähän jarruja. Niin. Jarruja uusiksi. Niin. Uutta palaa sinne ja... Joo. Silleen. Niin uudet satulat ja... Aa, niin. Uudet palat. Joo, joo. Kaikki sinne sitten kerralla. No, nyt sit jännityksellä tässä lähtee... Kaverit on aika ajoin. Niin, nopealla sitten, on valmistautumaan aika ajoilta. No, mitäs oma auto on sitten edellisen kisan jälkeen tehnyt? Joo, se sanoo kyllä itsensä niin kuin totaalisesti irti. Mutta että siellä on kansi meni, että venttiilit pois pystyy sinne kanaviin. Mäntä meni ja alakerta ja kaikki sai vaihtaa, että kampiakseli jäi. No, poimitaan aina nuo ajan sitten, kun saadaan tuo minien aika. Mä nyt ajanut sillä kolmikerrosta ja penkissä käytiin kriini, eli tuolla sen verran lähtöjärjestys. Ei oikeastaan muuta. Koitetaan nyt tuossa aikaa, jos ikään jää se pari kierrosta. Niin. Torksi käy kaan! Koittaa mahdollisimman vähällä päästä, että niin. Pääsis sinne kisaviivalle asti. Näinpä. Mutta toivotaan, että menis hyvin tämä päivä. Ja tosiaan. Näinpä. Sit sen näkee päivän päätä, niin taas mikä on tulla. Jarrut alkoi toimia vai? Nyt alkoi jarrut toimia, mutta ihan kiva ja kiva, että jarrut alkoi herätä. Hyvä. Sä joutuu oikein takarivistä lähteä vai?
Se voi olla, että joutuu. Niin. Mulla vaan niinku kävi silleen, että tuossa... tossa kun lähti alaspäin, niin... ei vastannut kaasua ja sit loppui bensa. Niin, no ei tota kanisterissa paljon näyttänyt olevan. Ei. Joutuuko lähtee huoltsikas hakeen bensaa lisää? Joutuu. Joo, joo. Ei päässyt kuin ajamaan yhden kierroksen niin kuin kuvaan. Niin, joo, joo. Ja silloinkin vähän jo oli se, että se pohasi se auto, ettei se oikein jokaisessa mutkassa vastannut kaasua. Näinpä. Kyllä, kyllä. Loppu. Laita kanisteri alle, tää tulee just bensa.
No, te ajatte kilpaista loppuun asti vai? Ei, sieltä mä niin tulin öli pihalle, öljysorottimme tiivistä pullahti pihalle, niin mä tulin ikään perässä ja huikin tänne. Niin joo, just joo. Päästin meitä vielä ohitte tuolla, kun niin. Meidän pisteitä. Muistan, pitää vaan takana, niin olisi sattunut tätä. Niinpä, niin. Kyllä ei paikalla, niin kun on niin kunnolla, tai jo 3 000 metriä. Joo, joo. Mä ajoin pihalle siellä, kun lähdetään suoralle, niin kanttari oli nurmitoinen, niin Espanja pääsi karkuun. Ja hän pysyi sen rako koko ajan samana. Mä ajoin tuolla kato, oli kylmät renkaat. Kyllä.